Ennen juhannusta käsittelimme Navigaari-ohjelmassa hieman mökkijollia ja tällaisia pieniä harrastejollia. Ja se tarina päättyi optimistijollaan, josta kerrottiin, että se on tällainen portti kilpapurjehduksen maailmaan ja tämmöiseen alkeisharjoitteluun. Lähdetään käymään tässä hieman eteenpäin näitä jollia ja seuraava askel siitä optimistijollasta on hyvinkin selkeästi tällainen zoom-jolla, joka on kotimaista tuotantoa ja kotimaista suunnittelua oleva harjoitus, jolla selkeitä eroja tällaiseen optimistijollaan verrattuna on tässä se, että tämä on enemmän veneen mallinen, huomattavasti urheilullisempi ja paljon enemmän säätöä ja haastetta sille lapselle. Tässä pitää olla hieman fyysisesti isompi ja painavampi kuin tällaisessa optimistijollassa, että pystyy hallitsemaan tämän jollan liikkeet ja sen isomman purjepinta-alan tuomat haasteet. Zoom-jollat valmistetaan Suomessa. Ne on lasikuiturunkoisia ja erittäin korkealaatuisia. Tässä on esimerkiksi peräsin, joka on valmistettu puusta ja hiilikuidusta sekä lasikuitupinnotteinen. Erittäin kevyt ja kestävä. Sitten löytyy pistoköli, mikä on tällaisessa jollissa hyvin tyypillinen ratkaisu. Säätövarat ovat purjeille varsin monipuoliset ja sieltä alkaa löytyä ihan samoja elementtejä kuin esimerkiksi laserjollassa. Tämä jolla nousee erittäin hanakasti myös plaaniin ja vauhtia riittää ihan riittävästi. Jolla on itsestään kelluva. Se on kelluu vedellä täytettynäkin ja runko on suhteellisen leveä, eli aika vakaasta veneestä on kumminkin kysymys, vaikka on näin pieni vene. Ja erona siihen optimistijollan perunalaatikkomuoto on se, että tämä veneen keula leikkaa hieman paremmin sitä vettä. Kaiken kaikkiaan oman kilpaluokan omaava Zoom-jolla on erittäin varteenotettava vaihtoehto niille, joille optimistijolla on tarjonnut jo kaikki mahdolliset haasteet ja jotka haluavat edetä purjehdusurallaan kohti isompia kilpaluokkia. Ruokahalun kasvaessa siirrytään sitten selkeästi ihan jollien kuninkuusluokkiin ja tässä on meillä käsittelyssä nyt tämä Laser. Laser on olympialuokka ja se sopii jo hieman edistyneemmille purjehtijoille, nuorisolle ja ihan aikuisillekin. Laserista on kaksi eri versiota, Laser Standard ja Laser Radial. Laser Radial on hieman pienemmällä rikillä ja purjeella varustettu versio, joka on sinne nuorisolle ja naisten luokka. Ja sitten Laser Standard on hieman isompi purjeinen versio, joka on sitten miesten luokka. Yksi tyyppiluokan laaserjolla on jo aikaisempiin jolliin verrattuna huomattavasti pidempi ja suhteessa paljon kapeampi jolla ja maston pituuttakin löytyy huomattavasti enempi, samoin purjepinta-alaa ja trimmejä, joten se vaatii purjehtijaltaan huomattavasti enemmän sitä osaamista ja harjoittelua, jotta se alkaa kulkemaan ja siellä pysyy ylipäätänsäkin pystyssä. Laaserjollat on valmistettu lasikuidusta, niiden sitten kölit ja peräsinrakenteet on valmistettu polyuretaanivalusta. Ja ne ovat erittäin kestäviä, käyttöä kestäviä laitteita ja kumminkin vaativat suhteellisen vähäisen sitä huoltoa. Näennäisen kalliista hankintahinnasta huolimatta ne tarjoavat erittäin paljon rahalleen vastinetta. Ja muistakaa se, että kun te ostatte sen laaserjollan, niin sillä voi purjehtia mökkirannasta vaikka suoraan olympialaisiin. Laserjollien kilpailutoiminta on maailmanlaajuisesti erittäin aktiivista ja se tarjoaa kilpailuita ympäri maailman, samoin ympäri Suomen. Suomesta huippujollailijoita laserluokassa on esimerkiksi Sari Multala ja Teemu Rantanen, jotka ovat menestyneet erittäin hyvin maailmanlaajuisesti näissä luokissa. Eri pursiseurat ja kerhot tarjoavat erittäin paljon koulutustoimintaa laserjollilla. Yhtä kaikki, jollat on edullinen tapa harrastaa kilpailupurjehdusta ja se tarjoaa erittäin paljon haasteita aivan vauvasta vaariin. Ei siinä tarvi mitään gasteja, siinä tarvii hieman rantaa ja hieman tuulta. Ja jollien hankintahinta on suhteellisen edullinen verrattuna moneen muuhun harrastevälineeseen, eikä siitä tule niitä hiilidioksidipäästöjäkään.